Keskusta valmis! Peli käy! Peli käy! Viimeinen on sodin. Onko suuri työmi? Mennään se tonne. Voitko mennä? Mennään se kulmaan. Siellä on plastikot, tulee selkään. No mihin se... No mene se ripontaa sinne. Tuonne kyllä kuolee. Elämä sinne. Mitä? Pää jumittunut paikalle. Oho. Vähän on huono. Sama! Kaikki on YouTubessa. Tää tulee videolla. Ai. Poikkaan näistä äkki. Peli käy! Peli käy! Joo. Omi tuolla ylhää vasemma. Mennään ylös. Sampuu tuota alhaalta jostain piilosta. Kuinka kaukana ne on? Onko 30-40 metriä tästä? Pikku. Se on ihan tossa edessä. Ai vittu. Ai vittu.
Siinä on yksi ihan tossa edessä. Jep, näitä kumpareita on lopussa tavalla. Lopsu, tuu vaan tähän. Tässä 30 metriä suoraan. Että oikealla on jossain, jos tuo jäimekä. Onko tuo pressin takana? Ei lähi. Se on tarkkari, aika hyvä. Tuol. Päästi sit bunkkerin ohi tolle kukkulalle tosta. Päästi sit tota, tuojan ohi tolle bunkkerille tai tota, tolle kumpareille tosta. Mene takakautta. Jos mä pääsit sieltä. Varoittais vasemmalla tos kumpareen takana. Aha, nyt tuli jostain kuul. Ette yhtään mistä. Osuks? Tuliks tähän mukaan kuula? Tää on mun kypärässä kolahti ääni. Ei joo. Turunen! Asu! Pääsiks tuossa takaa kiertoon? Sano sieltä. Mitä? Sano sieltä. Turusel saattaa olla jotain. Joo. Tule kukkoa takaa vielä. Tossa. Joo. Asemalla juoksee lisää tuolla kautta. Kuitti. Kuitti. Tää on yhä. Tää on yhä kumpareen takaa. Kuitti. Siinä on lisää vielä. Joo, ainakin yksi. Siinä on kaksi. Tästä ei pääse, kun ne tyypit on saatu tosta noin. Missä ei sulle takana? Onko jossain näissä nyt kannattaa? No tuossa missä on tuo nave tuolla taempana sen takana. Okei. Tonne vai tonne? Alhaat tulee taas. Ei lähdetä mistään vielä parempaa. Joo. Oho. Mä nostan roikkuun. Joo. Tuo siellä kolme engiä. Kuitti. Joo.
asema. Tosta näkyy päitä. Yksi tippu. Mikä tulla on hyvä. Naventakaa, naventakaa, liikkuu kaiteenpäin. Tossa on. Sinne noven taakse juoksi lisää. Nyt näkee kauan, 7 metriä suoraan tuonne päin. Se on kaksi kaveria, näkyy koko yläkroppa. Tuolla nopun. Tuo ihan tuolla. Ihan noissa taimissa suojissa. Savu. Toinen kaverin nimi on. Kuka? Tää. Atomari sitten tää. Sakari. Mä en oo vaan heitetty savu. Niin pitää heittää ainakin kaksi kerrallaan. Heittä tossa Turusen perässä. Vai jäät sä tähän suojaamaan? Nopuna. Jäät sä tähän suojaan, mä menen Turusen kanssa. Yks putos kumpanen takaa. Kiitos. Mistä? Nyt meni lähet, en tiedä kyllä. Yleetään puolet, mä tiedän se vissiin omia. Tuossa on ovi ihan vasen. Hyvä, edetkää sen reunas! Joku tarkkari tippuu sieltä äsken. Joo, mä menen tästä polkuun tästä. Joo. Mä tuun vähän tässä näin ja yritän suojata sun. Miten sulla kyllä? Niin, mä tein veneen sen kumpanen tänne päätyyn asti. Kuitti. Tipas! Nave verkot takaa tippu just! Osuma! Peli käy!
Mennäänkö? Mennään. Mut oikeat ihan ylhäältä. Vasemmalla näkyy tästä. Oikea liha ylhäältä menee kans porukka. Ripa sieltä oikealta ihan ylhäältä kiers porukkaa. Mä menen vaan parempi tässä. Kuitti. Vieressä. Missä? Ihan vieressä tarkkaan pitäis kuvaa. Ui, nyt kuvaa roikkoa tähän. Kato, ei. Kato, suoja se ehkä. Karku! Odot! Oot kiitti. Kuitti. Vasemmalla meni ilanta meistä suoraan linjaa. Otetaanko savu? Mennään eikä tuohon haudalle etsiin. Joo. Mä menen yli. Joo. Vaara on vasemmalla bunkkeri! Häh? Täh? Mitä? Savu. Pitäisikö heittää nyt yksi? Tää on ihan ylhäällä. Juh. Heitetään vasta sinne. Tulkaa! Johonkin sinne vaan. No! Nyt Turun savu. Mikä paska ei pala. Mennään. Niin mennään. Oota, näitä vielä yhdessä. Ai vielä yksi. No niin, nyt siis me. Putsa bunkkeri. Missä? Varo, rotto sinne. Mä edessä. Kuitti. Jos
joku kuoli. Hyvä Turunen! Saitko? Täällä ei oma.